tässä jätä se aka poika täällä oikein värjättelee. Nälkkä. Leipää, leipää. No, lähtö se on meillä. Te pärätys kolmosessa. Ei sunka. Kyllä, kyllä, laita ämmyri soimaan. Sä olet semmonen satanan pahanilman lintu, että kaikki viisaammin mä tekisin, jos ampusin sun. Nää veikkonen, kun ei se minun ampumista miksikään tule. Ja sun pien ukkaista pitäis kupsahtoa. KK! Valmistautukee! Saatana savolainen, ole hiljaa. Valmas joukkue, heräkkää! Tuolla ei oo maannu liikkaa.